Makuvejärvi täällä. Ei muuta kuin tervetuloa Intiaan. Olen tällä hetkellä Mumbain lentokentällä suuntana Goa. Ja miksi mä oon menossa Goalle on syy se, että haluan lähteä tutustumaan goalaiseen ruokakulttuuriin, joka pitäisi olla hyvin hyvin rikas ja saanut vaikutteita paljon muistakin maista, kuten Portugalista. Musta olisi kiva lähteä katsoa, miten he tekevät sitä ruokaa siellä. Onko se eri makuista esimerkiksi täällä Mumbaissa tuossa ravintoloissa? Kuinka paljon siellä käytetään mausteita ja löytyykö sieltä esimerkiksi hyvää makkaraa, mitä ne joku mulle sanoi, että pitäisi löytyä hyvää makkaraa, ja sitä mä en todellakaan usko. Mulla pitäisi olla kohta boardingi ja siitä sitten vähän reilu tunnin lento Goalle ja siitä ensimmäisenä hotellille ja pitää lähteä tutustumaan paikkoihin ja katsomaan, että minkälaisia ruokapaikkoja sieltä löytyy. Tarkoitus on ainakin katsoa, että minkälaisia kalaruokia löytyy. Se pitäisi olla kuulemma Goalla hyvin hyvin suosittua. Näin ainakin on mulle porukka kertonut, mitä mä nyt kyseliskelin tuossa muutamalta ihmistä, niin sanoi, että mun pitää syödä kuulemma goalaista kalakarria. Lähdetään katsoa, löytyykö sitä. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Turvallisesti laskeuduttu Goalle, laukku saatu, lentokenttä oli aika pienen oloinen ja siellä oli aika paljon porukkaa tällä hetkellä. Yllättävänkin paljon. Kysyin äsken tuolta taksikuskilta, että miten täällä näin paljon porukkaa on, sanottu, että nyt alkaa business piristymään, että alkaa jotain rajoituksia poistumaan. Tosi maskia on vielä ainakin käytettävä taksissa, en tiedä monta käytettävä täällä ulkona, täytyy selvittää se. Tosiaan tästä on 47 kilometriä matkaa hotellille, hintaa tulee taksille tulee noin 1500 rupia, mikä on vajaa 20 euroa. Alkan tuossa miettimään semmoista, että kun on menossa tuonne hotellille ja mietin, että kuinkahan se on turistirysäalue, että löydänköhän mä sieltä niitä oikeita Goan makuja, löytyykö sitä vaikutteita sitä Portugalista, löytyykö sitä vaikutteita sitä hindukulttuurista, kristittyjen kulttuurista tai muslimikulttuurista. Sen mä ainakin tiedän, että täällä tässä ollaan niinku pussua tarjolla, mitä kumpassa ei ole kuin yhdessä paikassa tällä hetkellä, mitä mä oon löytänyt, varmaan monissa muussakin paikassa on. Haluanko mä sitä syödä, se on eri asia, mutta ainakin se kalakarri, se pitäisi olla nyt tähtäimessä ja toista semmoinen hyvä karri löytyy. Ja myöskin ajattelin semmoista, että jos löytyisi joku maustemarkkina tai jotain vastaavaa, tai joku maustekaappu olisi kiva täällä vieraalle, missä on siellä. Katsotaan, löytyykö hyviä ravintoloita. Jos ei löydy, niin ainakin jotain löytyy. Ylmestä saa ruokaa, siitä voi ihan varma. Kyselin äsken tuossa kuljettajalta, mikä on Goa suositun ruoka. Sama vastaus tuli, eli kalakarri. Kyselin vaan, että miten se tehdään, niin sanoin, että siinä on kahta eri tapaa. Tuo rapuja tai sitten on semmoinen kala, mitä kutsutaan, jos muistaa oikein, niin king-kalaksi. Niin hän sanoi vielä sen, että se tästä tuplafritataan se king-kala ja sen jälkeen hyvää karrikastikkeeseen ja vähän koukosta sen essenkaan. Ja väitti, että se on hyvää. Ja kuulemma sitä pitäisi saada joka paikassa, eli lähdetään nyt katsomaan, että löydänkö mä sinne. Hotellille päästy, kamat huoneessa, siitä saman tien ulos ja katsomaan miltä näyttää tää Goa. On tällainen Kandolin Beachillä, vaikuttaa todella rauhalliselta alueelta. Kysyin tuolta taksikuskilta, että onko täällä mitään elämää tällä rannalla. Hän sanoi vaan, että se on juuri sulle hyvä, sun ikäisille kavereille ihan hyvä, että se on ihan rauhallisempaa. No, se on hyvä näin. Täällä ei tosiaan tällä hetkellä näy ketään. Kello on suurin piirtein noin 5:30 aikaa illalla.
tarkoitus mennä katsomaan, että olisiko tuolla rannalla joku ravintola. Yleensä kokemuksena nuo rantaravintolat ei niin hyviä ole, mutta jos siellä joku ravintola olisi, niin saisi edes jotain ruokaa, vaikka sitä kalakarria, mitä nyt kaikki on mainostanut. Mutta kuitenkin tällä reissulla sitä pitää syödä, jos ei tänään, niin myöhemmin. Toivottavasti jo tänään. Kapea on tie. Hotelli on ihan tässä lähellä. Tästä ei ole pitkä matka kävellä, olisiko 500-600 metriä tuonne rannalle. Jos tää näin hiljaista täällä on, niin täällähän saa olla ihan yksi. Sitä mä vaan epäilen, että miten se voi olla mahdollista. Pikaisko näyttää, että kaikki hotellit oli täynnä, kaikki hotellit täynnä, mutta moni hotelli oli täynnä. Ehkä se on vaan siitä nyt kiinni, että mä oon ihan liian aikaisin taas liikenteessä. Lämpötila noin 30 astetta, mikä on paljon vähemmän kuin Mumbaissa. Tässä oli tällä viikolla meidän työpaikalla 42 astetta. Kotona oli joku 38-39 astetta siellä, missä mä asun. Täällä 30, niin tää tuntuu jo ihan vilposolta. Täällä pystyy hyvin olemaan kyllä ulkonaakin. Aurinko ei paljon näe pilvistä. En tiedä, onko kuisaa astetta tässä paikassa täällä Kouvolalla. Ehkä sen sitten huomenna näkeekö. Jos aurinko alkaa paistelemaan, tai vähän kirkkaampi taivas. Ei mitään, lähdetään katsoa mitä kaikkea tätä löytyy. Toivottavasti jotain löytyy. Muuten tää video on taas floppi niin kuin kaikki muukin. Tee se. Niin. Tuliko se jollekin yllätyksen? Ei varmaankaan. Tuolla ensipäin selvästi joku paikka kuuluu musiikkia tänne asti. Eli se voi olla tässä hyvin haasteena se, että miten hän pystyy kuvaamaan noista rantaravintolaa, sen soittaa musiikkia niin kuin ihan täysillä, mutta se on varmaan sama on vaan kaikessa paikassa. Intiassa tykkää soittaa musiikkia ja korkealla ja kovaa. Muutenkin Kouvola tuo alkoholin hinta pitäisi olla paljon halvempi, mitä on esimerkiksi Mumbaissa eli Maharashtra-alueella. Kerta täällä menee noitten osavaltiokohtaisten verojen mukaan. Näyttää tässä olevan useampiakin tämmöisiä ravintoloita ja oikeastaan kaikessa ravintolassa näyttää olevan noita vuodepaikkoja. Mitään on auringonottopaikkoja, jos mä oikein ymmärrin, niin siinä on joku niin sanottu nimellinen maksu sitten niihin. En tosiaan kyllä tiedä paljon ne maksaa siinä. Mutta tähän vaikuttaa ihan positiivisen hyvältä, että tosi kai täällä voisi olla enemmänkin porukkaa, mutta tämmöiselle suomalaiselle kaverille niin tää on just sopiva, ehkä jo vähän liikaakin. Tässä tulee ihan semmonen fiilis tosi ihan niinku turistimestassa, niihän mä kyllä oonkin. On kaikenlaista kaupustelijaa, on jalkahierontaa, on oluen myyjää, on sisäänheittäjää. Näin. Kyllä kai mä nyt piti tietää mihin mä oon tulossa. Mä oon sitten Kouvolalla. Tää on ihan hyvä näin. Tulihan tuota käveltyäkin kaikki se 400 metriä, no ehkä 500 metriä, niin kyllä nyt silloin voi jo pysähtyä ottamaan yhden oluen, eiks vai? Se mikä huomio, mitä aikaisemmin sanoin tässä myös, on se, että oluen hinta on paljon halvempaa kuin mitä Mumbaissa on. Näyttää olla ravintolassa 100 rupia, mikä on lähellä euron. Kun Mumbaissa ei tässä saa likeri sopista saala rupilla olutta, pientä olutta, tällä näköjään saa paarista. Yllättävää. Kyllä se näyttää vähän niinku siltä, että kun menee syömään, niin joutuu kyllä huutamaan kilpaa tämän kameran kanssa ja sen musiikin kanssa, mikä tulee taustalla. Ja intialaisen tyyliin se musiikki ei ole kyllä kovin hiljaista. Katsotaan, miten tässä käy. Voi olla, että jää nyt tänään ainakin video tekemättä, mutta ehkä tulee syötyä kuitenkin sitä karria tai jotain muuta. Täytyy vähän ihmetellä, että mitä sitä löytyy. Totta kai mä ymmärrän, että musiikki on kiva taustalla ja siinä on kiva olla tässä rannalla, kun kuuluu musiikkia, mutta tarviikin se olla aina niin isolla, mutta maassa samaan tavalla. Nyt löytyy ravintola, mikä ei soittaa musiikkia ollenkaan. Ainoastaan tuo viereinen ravintola soittaa musiikkia sen verran, että kuuluu kyllä tähänkin asti. Tässä paikassa on myös ruokaa ja myös olutta. Tietenkin tää on aika tyhjäoloinen. Tässä on aina vähän riskissä siinä mielessä, että onko tää sen takia tyhjä, että tässä on huono ruokaa, vai onko tää sen takia tyhjä, että tässä ei ole ollenkaan musiikkia, vai onko tää sen takia tyhjä, että mä oon liian aikaisin tässä. Tietenkin tämäkin kertoo siitä, kun mä aloin puhumaan tälle kameralle, niin kaveri kyllä ymmärsi saman tien, että mä oon Suomesta, että on täällä joku muukin suomalainen sitten ollut mukana. Ajattelin katsoa, mitä täällä on ruokana, eli kanesäk. Aamupala löytyy, lassieta löytyy, omlettia, snackia, tandoria, chickenia ja seafood sensation. Tähän löytyy tää rapukarri riisillä
eikö se ole aika lailla semmonen, mitä me lähdetään hakemaan. Täällä on aika pimeitä ja nyt. Edullinen on kyllä tää olut täällä, 90 pieni olut. Jes, mä lähden katsomaan sen. Se taksikuski mulle sanoo, että se karri pitää syödä riisillä, että sitä ei syö millään leivällä, niin mä otan sen karrin riisillä. Mä otan varmaan olla ravuilla tällä hetkellä sen, jos tässä ei jotain muuta oo sitten. Mutta mäpä kysyn sen tolta ja mä alan maistelemaan kohta. Mä oon kyllä helppo asiakas siinä mielessä, että oli tilannut koovan karria ja sen jälkeen vielä myytiin vielä kanaakin, mikä on kun mä koovalaisin tän tehty. Mä kysyin, että onko se ihan varmasti koova, että sanoo, että he on vaan koova, että he ei ole mitään intialaista ruokaa, kun on vaan koovan ruokaa. Katsotaan mitä tästä tulee. Ja näyttää vähän siltä, että pahoittelut tästä kuvan laadusta. Näyttää taas vähän resonoivan tuo valo tuolla takana, mutta eipä sille nyt taas enää voi yhtään mitään. Tai vois, jos osais kuvata oikein. Mutta eikä. Eli kananruokaa, kovalaisia tai vähän tulisempaa ja sitten karria ja riisiä. Ihan liikaa tuli tilattua. Eihän mä voi jaksa syödä niitä mitenkään kaikkea, mutta elämä on. Ei ehkä mennyt paikanvalinta siinä mielessä ihan nappiin, että olisin halunnut mennä ihan johonkin muualle paikalle, mutta tuossa ei voi olla mitään siinä mielessä, että kun jos musiikki soi niin kovalla, niin se ei ole kiva tehdä videotakaan, joutuu huutamaan kilpaa. Plus se, että mun editointitaidot ei kyllä riitä siihen, että mä haluaisin sitten musiikin kovinkaan pienemmäksi sieltä taustalta. Syvä nyt tässä. Joku voi sanoa, että taas kerran jossakin turistimestassa. No jaa, en tiedä onko tää turistimesta, tai oikeastaan kyllä tää on turistimesta, mutta onko ne aiemmat ollut turistimesta, niin siitä ehkä voidaan miettiä uudesta. Katsotaan kun ruoka tulee. Tilasin myös paparia tohon alkuun, ihan liikaa ruokaa tulee. Tää alkupuolella me tiedetään, roasted papari, erittäin hyvä suolasta ja epäterveellistä. Ja, no tää ei oo kyllä se rasva, kun tää ei oo uppopaistettu, mutta ei tää mitään terveellistä kuitenkaan. No ei oo, riippuu mihin verrata. Hyvä tää kuitenkin. Jos ei muuta, niin on kyllä ainakin ruoka hyvän tuoksusta ja hyvän näköistä. Jos tästä nyt yhtään mitään näkee, niin tässä on koovan karri, eli rapuila. Ja tuolla on sitten kanakarri. Vähän erikoistulisena ja tuossa on vielä riisiä ja siinä on vielä olutta. Tuoksut on kyllä ihan törkeen hyvät. Vielä kun osais käyttää tätä kameraa sillä, että tästä jotakin vähän saisi valoa tähän näkyviin, mutta ei siinä mitään. Tää on nyt tämmöstä. Kuka tilaa kaksi karria yhdelle ihmiselle? Mä vieläkin kysyn, kuka tilaa kaksi karria yhdelle ihmiselle? Tästähän jää syömättä. Tai jääkö? Ei se mitään. Riisiä lautaselle ja sen jälkeen vaikka katkarapuja tohon ja ei muuta kuin karrit maistelu. Onhan noista otettu se häntä pois vai mikä se on? Suoli pois. Eiköhän niistä ole. Näitä rapuja aika paljon tässä. Tää oli muista 350 vai 380 rapuja. Tuo kananos oli, olisi ollut 300. Eli 380 joku 4,5 euroa. Ei todellakaan kyllä paljon. Siihen nähdä, että nämä pitäisi olla varmaan vielä tuoreitakin rapuja tosi, jos täällä joku tässä paikassa käy syömässä muu kuin minä. Ei muuta kuin rapukarri maisteluun. No morjes. Tässä tulee just se mitä mä ajattelinkin. Kookos, chili, pieni makeus. Jotain kasviksia tuossa, olisiko siinä tomaattia, eikä siinä oli herneitä. Sitten tuo ravun maku tuoreistohon, no juhuja, toimii. Tulee joku taimaalainen ruoka tästä mieleen. Eikö taimansakin ole kookoskarrin ruokia? Osittain varmaan vihreä karri tai punainen karri, ainakin pystytään tekemään kookosmaitoa, joskus sen kyllä tehdään vaan pelkkää veteä. Mutta tästä tulee vähän semmonen maku mieleen. Toimii. Mä otan kohta tuon kanan maistelu. Siinä on kanakarja. Kanaa, riisiä. Näyttää tosi tuliselta tuo kastike. Onko se sitä? Kohta se selviää. Siis näytät sanoa mulle, että se olisi tulinen tuo kastike. Mun mielestä tuo kouan karrikin oli pikkusen tulinen, vaikka se sanoo mulle, että se olisi mieto. Mutta vähän se polttelee tuossa suussa. Ja jos heidän mitta-asteella mieto on mulle jo tulinen, niin sitten pitää miettiä. Tää selviää ihan kohta. Ihan törkeen hyvä. Ehkä tuo kana on mennyt vähän liian kuivaksi, mutta muuten ihan hyvä. Tulinen on kyllä.
Se täytyy kyllä sanoa. Mm. Joo. Ehdottomasti kova karri on parempi kuin tuo kana. Ehdottomasti. Musta tässä on niinku enemmän tuoreutta, mitä tässä kanassa on. Tässä kanassa maistuu vähän pikkuinen tämmönen sitkeys. Sitkeys, johtuuko se siitä, että kana on vanhaa, vai johtuuko se siitä, että se on vetty yli? Todennäköisesti siitä se vetty yli. Mä jatkan syömistä ja vien kohta lopputuomion tästä. Ehdottomasti tuo kovan karin jatko, kana ei todellakaan jatko. Se ei maistu kyllä mun mielestä hyvälle. Joku siinä on vikana. Mun mielestä ehkä se ei ole vikana siinä, että se kana on liian sitkeä, se on vetty liian yli. Mä haluan toivoa, että se on vetty yli, se ei ole vaan siitä, että se on niin vanha se kana. Karri todellakin jatkoo, kovan karri meinaan sit jatkoo. Mutta onkohan mä löytänyt parhaan kovan karin koala tästä paikasta? Mä epäilen, että en. Mun täytyy lähteä jatkaa metsästystä. Hei, kiitoksia paljon, kun katsoit tää video. Katsotaan tässä ensi jaksossa, mitä te löydätte. Toivottavasti parempi kovan karri tai parempi kana. Täytyy kyllä sanoa, että harmittaa todella paljon. Mun mielestä mulla oli ihan hyviä ideoitakin vielä tuohon, että minkälaisia ruokia olisi saanut kuvattua. Täytyy sanoa, että tuo kovallinen ruoka maistuu todella hyvälle. Ainakin mun makuun se on niin kuin erittäin hyvä. Mutta joo, tämmöistä elämä on ja pitää kuitenkin miettiä se, että mikä on nyt itselle parasta tällä hetkellä. Ja itselle parasta on tällä hetkellä se, että nyt pidättäydytään ainakin ruuasta pieneksi aikaa.